miellyttäviä kysymyksiä. Silloin kun on kuitenkin faktoja taustalla. Jos joku hallitsee radioaaltoja tai televisioteknologiaa, niin se hallitsee sen, mitä siellä televisiossa tai radiossa sanotaan myös loppujen lopuksi. Ja se, mitä internet on mahdollistanut, on se, että se on paljon helpompaa se tekninen osaaminen, mitä tarvitaan siihen. Jonkun blogin tai wikin tekeminen nykyään, niin teknisesti helpompaa kuin kirjapainotaito tai televisiolähetysten lähettäminen plus halvempaa ja sen saa tehdä kuka tahansa, se voi tehdä kuka tahansa. Ja sitä kautta on niin kuin ajateltu, että kun tämä media tällä lailla avautuu kaikille, niin kaikki totalitaariset järjestelmät tulee mahdottomiksi, kun totalitaariset järjestelmät yleensä perustuu siihen informaation hallinnointiin. Tiettyjä tahoja häiritsee esimerkiksi internet sellaisessa muodossa se kuin tällä hetkellä on, koska nykyinen järjestelmä ja monet keskeiset aspektit nykyyhteiskunnassa ei yksinkertaisesti kestä sellaista päivänvaloa ja vapaan informaation liikkumista, mitä esimerkiksi internet tarjoaa. On pakko olla pikkusen optimistinen teknologian suhteen, että internet vaikuttaa sen verran sekä yhtä aikaa tärkeältä koko tälle järjestelmälle, että sitten rakenteeltaan niin anarkistiselta, että sitä ei kyllä helposti pysty kokonaan tukkiin. Mutta kyllä siellä jollain lailla pystytään säätelemään ja ikään kuin hidastaa ja pitää jarruja siinä touhussa. Silloin kun puhutaan esimerkiksi tällaisesta älymystön diktatuurista, missä tietyt konseptit ja ideat sullataan niin kuin jonnekin sivuun väkivalloin ja pidetään yllä tietynlaista niin kuin valheisiin perustuvaa konsensusta esimerkiksi talouden toiminnasta tai terrorismin vastaisesta sodasta, niin kuin isoista asioista, niin silloin liikutaan hyvin vaarallisilla vesillä. Media ei puutu asioihin sillä tavalla, kuin median pitäisi puuttua. Media puuhastelee erilaisten asioiden kanssa, jotka menee kaupaksi, jotka heidän mielestään kiinnostaa ihmisiä. Jos media katsoo olevansa jonkunlainen informaattori, jonka tehtävänä olisi pitää ihmiset ajan tasalla siitä, että mitä maailmassa oikein tapahtuu ja mikä on tärkeää, niin media puhuisi aivan toista asioista. Se olisi vastuullinen media. Nyt media on tietyllä tavalla pelkästään rahantekoväline itselleen. Ilmeisesti myös median kohdalla sen ensisijainen tehtävä, tiedon levittäminen, on jäänyt voiton tavoittelun varjoon. Mutta mitä asioita mediassa olisi pidettävä esillä? Mitä sellaista maailmassamme tapahtuu, josta meidän jokaisen pitäisi olla perillä? Mäkkärin näkkäri, kokis ja sprite, missä on suomalainen kokki itse? Kaunit ja rohkeat, silkkiä luotia, telekarista tuleva kakka on muotia. Trendit ja frendit on valmista kauraa, ne on studiossa täytynyt valmiiksi nauraa. Rahako se ihmistä tyhmänä pitää, vaikkei se ite oo yhtään. Ajattelepa ite, no miten, no siten, että käyttäisit omaa päätäs, ettei sun juttuja toiset säätäs. Pelasta itses ja elämäsi siten, että aattelet kaiken järjellä ite. Aattelepa ite, aattelepa ite, ihan ite, aattelepa ite. Meillä on sellaisia valtavia asiantuntijoita kuin esimerkiksi Albert Einstein. Hän sanoi näin. Vuonna 1945, jolloin ensimmäiset ydinpommit räjähtivät ensin koealueella, sitten Hiroshimassa ja Nagasakissa, hirvittäminen seuraamuksineen. Kaikki asiat tällä planeetalla muuttuivat toisiksi. Mikään muu ei ole ennallaan kuin ihmisten ajatus- ja arvostustottumukset. Ellei myös näissä ajatustottumuksissa tapahdu yhtä perinpohjainen muutos, niin me kuljemme vääjäämättömän varmasti kohti totaalista tuhoa, planetaarista tuhoa. Mikään ei muuttunut. Entiset arvostus- ja ajatustottumukset hallitsivat ja hallitsevat tänä päivänä suurelta osalta. Tekisi mieli sanoa toistaiseksi ratkaisevalta osalta. Maapallon tila on kriittinen.
Tämä on peruskysymys. Meillä on 2 katastrofia, jotka etenee rinnakkain. Toista voisi kutsua ekologiseksi katastrofiksi ja toinen on sosiaalinen katastrofi. Ja ne on riippuvaisia toinen toisistaan sillä tavalla, että ne tukee toisiaan. Tämä on niin sanottu labiili tila. Ja silloin se merkitsee sitä, että maapallo on suurin piirtein samanlaisessa tilanteessa, kun on tämmöinen kaatuva keppi. Maapallon elonkehä on hauras kokonaisuus. Jos se kadottaa tasapainonsa, se ei enää palaudu, vaan pyrkii kauemmas alkuperäisestä tilastaan. Muutos on aluksi hidas, mutta se kiihtyy ja voimistuu, mitä pidemmälle se etenee. Kaikkein merkittävin ominaisuus on, että sitä ei huomata ennen kuin se on liian myöhäistä. Ekokatastrofiin liittyy joukko asioita, jotka on luonnon kanssa tekemisissä. Veden loppuminen, ilmakehän muutokset, metsien katoaminen, aavikoituminen ja sitten kaiken tämän seurauksena semmoisena kaikkein peruuttamattomimpana asiana on lajien kuoleminen sukupuuttoon. Tämä on ainoastaan semmoinen massatuho, jossa todetaan, että kun sademetsiä hakataan, niin sieltä arviolta kuolee tämmöinen määrä lajeja vuorokaudessa, joka on aivan hirvittävä määrä verrattuna siihen, mitä on kuollut ennen tätä ihmiskunnan toimintaa. Sitten tämän rinnalla etenee sosiaalinen katastrofi, johon liittyy urbanisoituminen kaikkialla maailmassa, nälänhädät, taudit, rikollisuus, terrorismi, massiivinen maahanmuutto. Tämä kaikki näkyy köyhyytenä ja erilaisina tällaisina epäjärjestyksen aiheutumina eri puolilla maailmaa. Tämä Monsanto, joka on tämmöinen mafia tässä ruoka-asiassa maailmassa, niin sehän tekee näitä geenimanipuloituja tuotteita sillä tavalla, että sanotaan, että köyhille olisi lisää ruokaa. Niin se on täydellinen vale, koska se köyhien ruoka ei johdu siitä, että olisi väärät laikkeet, vaan se on siitä, että on väärät maaomistussuhteet. Ne on poliittisia kysymyksiä. Jos niitä ratkaistaisiin oikein, niin kaikilla olisi ruokaa ihan tasapainoisesti. Eli se on poliittinen kysymys, se ei ole biologinen kysymys. Ruokaa riittää. 150 vuotta sitten 1/6 suomalaisista kuoli nälkään ja nälän aiheuttamiin tauteihin viimeiset suuret nälkävuodet, koska ruokaa ei kerta kaikkiaan ollut. Nyt sitten ihmiset kuolee nälkään lähinnä sen vuoksi, että se on niin tuommoista hyvää budjettikuria, että on halvempaa tappaa kansalaiset nälkään, kun lähettää sotilaat tappamaan ne. Tästähän jossakin Sudanissa ja Etiopiassa ja muualla näissä nälänhätämaissa on lähinnä ollut kysymys. Jos ostat sellaisia siemeniä, jotka on geenimanipuloituja, sä maksat mafialle siitä prosentit ja sitten käytät vielä glyfosfaattia, että se pystyisi elämään, niin sä joudut semmoiseen kustannuskierteeseen, joka tuhoaa sut. Intiassa on tuhansia maanviljelijöitä tehnyt itsemurhan sen takia, että ne on joutunut perikatoon. Me paheksutaan sitä, miten ennen vanhaan pidettiin orjaa. No me pidetään orjaa, mutta ne on vaan tuolla jossain kaukana hikipajoissa, missä me ei nähdä niitä. Ja sitä ei sanota orjuudiksi, koska ne saa sen verran rahaa siitä työstä, että ne voi pitää itsensä hengissä. Siinä, missä ennen vanhaan ne ei saanut rahaa ja ne pidettiin hengissä. Että me ollaan niin olevinaan tosi paljon sivistyneempiä kuin silloin ennen vanhaan. Öljyhuipulla periaatteessa tarkoitetaan sitä öljyntuotannon huippuhetkeä, sitä hetkeä, jolloin öljyä tuotetaan kaikista eniten yhteenlaskettuna kaikista lähteistä ja kaikista öljyntuottajamaista, ja jonka jälkeen sitten öljyntuotanto lähtee laskuun. Näyttäisi siltä, että se on siinä vuoden 2005 paikkeilla ollut globaalisti se öljyhuippu, ja sen jälkeen se on pienoisessa laskussa ollut nyt 5 vuotta. Periaatteessa jo se, että öljyntuotanto ei kasva, saati sitten se, että se alkaa laskea, niin vaikuttaa käytännössä kaikkeen. Öljy on niin loistava raaka-aine, siitä pystyy valmistamaan melkein mitä vaan, sitä pystyy kuljettamaan helposti, sitä pystyy polttamaan, sitä pystyy syömään. Ja kun sitä on saatu hirveän helposti, sitä on ruvettu myös käyttämään kaikkeen. Taloudet ja kuljetus erityisesti, sähkön tuotanto monissa paikoissa riippuu öljystä. Jos öljyntuotanto menisi jo tasaiseksi, niin se olisi ongelma.
Saati sitten se, että se alkaa vielä laskea. Se on se toinen seikka. Ja sitten kolmas seikka on tämä nettoenergia tai ero ei asia. Eli kuinka paljon yhteiskunnalle tulee semmoista vapaasti käytettävissä olevaa energiaa. Vaikka öljyä sinänsä onkin, se hyöty, mitä siitä saadaan, niin heikkenee. Joudutaan koko ajan tekemään enemmän töitä, jotta saadaan sitä lisäenergiaa. Se määrä, mitä fossiiliset polttoaineet tekee, on niin monikymmenkertainen siihen, mitä ihmiset lihastyöllä tekee. Eli jokaisella länsimaisella ihmisellä on kymmeniä tämmöisiä, niin kuin sanotaan, energiaoria käytössä. Eli nämä kolme ilmiöä, niin kuin se, että se ei enää kasva, että se jopa vähenee ja sitten, että se ero ei niin kuin heikkene, erityisesti se kolmonen, niin vaikuttaa tosi dramaattisesti siihen, että kuinka paljon töitä voidaan tehdä ja mitä taloudessa tapahtuu. Se oikeastaan näkyy jo 70-luvulta lähtien, siis siinä, että 70-luvulta lähtien niin kuin reaalipalkat ei ole enää esimerkiksi Yhdysvalloissa ja monissa Euroopan maissa kasvanut, vaan että täytyy ruveta ottaa velkaa lisää. Sekä yksityiset ihmiset velkaantuu, että kansantaloudet velkaantuu, koska ei enää pystytä syöttämään sitä ilmasta energiaa siihen systeemiin, kun luvut alkaa laskea. Ja se kiihtyy nyt tässä, ja tämä finanssikriisi on siinä mielessä niin kuin yksi. Sillä on muitakin syitä, mutta yksi syy siihen finanssikriisiin on se öljyhuipun tuleminen, mikä tekee lisää paineita siihen, että pitää ottaa lisää velkaa, plus tekee velan maksamisesta koko ajan vaikeampaa. Paul Krugman, tämä tyyppi, joka voitti sen niin kutsutun talousnobelin, niin se laski, että semmoinen hinta öljylle, joka alkaa suoraan vaikuttaa maailmantalouteen kitkana ja hidastavasti, on $80, joka tulee ihan siitä, että mitä maksaa tuoda kontti Kiinasta tai mitä maksaa viedä se kontti takaisin sinne Kiinaan. Ja se Krugmanin laskelma oli, että $85 on suurin piirtein se raja, missä se rupeaa hitsaan ja hidastaan maailmankauppaa. Resurssit näyttelee merkittävää roolia monissa konflikteissa. Mä en sanoisi, että mikään konflikti on pelkästään resurssisota, mutta esimerkiksi Irakin sodan taustalla niin oli poliittisen talouden tekijät. Öljy tietenkin tärkeimpänä, mutta myös dollarin asema maailmantaloudessa. Kyllä meillä on sellaisia tilanteita, missä vesi on kauhean tärkeässä. Esimerkiksi Israel-Palestiinan konfliktissa on koko ajan ollut kysymys myös vedenhallinnasta. Tämä minun nähdäkseni tulee kärjistymään sen takia, että taloudellisen kasvun tuloksena, kun meillä on aika pieni planeetta kuitenkin, niin monet resurssit on käymässä pikkuhiljaa niukemmiksi ja tämä kasvurajat tulee vähin eri vastaan myös siinä mielessä. Talouskriisi ja öljyhuippu on sillä lailla jo näkyvissä ihan selvästi, jos niitä vaan katsoo. Että meillähän on käytännössä resurssisotia jo useissa maissa menossa tällä hetkellä. Afganistan ja Irak on ihan selkeimmät esimerkit. Senkin usein jengi jotenkin unohtaa, että Afganistanissahan ollaan terrorismia ja Al-Qaidaa vastaan sotimassa, mutta minkä takia Al-Qaida on ylipäänsä olemassa? Bin Ladenin keskeisen viesti on se, että amerikkalaiset joukot pitää saada pois Saudi-Arabiasta. No minkä takia amerikkalaiset joukot on Saudi-Arabiassa? No kun siellä sattuu olemaan öljyä. Eli siis Afganistanin sota on ihan 100% resurssisota. Samoin Irakin sota. Sudanissa, Nigeriassa on resurssisodat käynnissä, Kongossa. Meksiko hajoaa parhaillaan, kun Meksikon öljytulot Cantarell öljykentästä on romahtanut. Samoin Kiinan toiminta, kun Kiina ostaa maatalousmaata ympäri maailmaa, erityisesti Afrikasta. Konkreettisesti olemassa olevaa asiaa, maata ja mineraaleja ja öljyyhtiöitä ja öljylähteitä. Tämä tämmöinen iso valtapolitiikka on jo käynnistynyt ja se pitäisi myös nähdä. Jos öljytuotanto laskee sitä vauhtia, kun se on laskenut vuodesta 2005 vuoteen 2010, ja jos Kiinan ja Intian kulutus kasvaa samaa vauhtia, kun se on kasvanut vuodesta 2005 vuoteen 2010, niin kaikki öljy 5 suurimmasta öljyntuottajamaasta menee pelkästään Kiinaan ja Intiaan vuonna 2018. Siitä ei riitä tippaakaan muualle. Eli se antaa jonkinlaisen aikaperspektiivin. Vuoteen 2018 mennessä tapahtuu jotain todella isoja muutoksia tässä globaalissa järjestyksessä. Mitään muuta vaihtoehtoa ei ole, koska sehän tilanne, että 5 suuremman öljyntuottajamaan kaikki öljy menisi Kiinaan ja Intiaan, niin sehän ei käy. Mutta yhtä kaikki, niin meillä on olemassa selvä taipumus mennä kohti sellaista maailmaa, jossa resursseista kamppaillaan vähän enemmän kuin 1800-luvun tyyliin, että käytetään myös sotilaallista voimaa. Jos puhutaan niin oikeasti, että mihin tämä voi johtaa pahimmillaan, niin silloin me ollaan kyllä yhdessä samassa veneessä koko maailman kanssa. Että
Aika monet ennakoi planetaarista katastrofia